No niin, se olisi hemmoteltu kokara täällä ja tällä kertaa ollaan vähän erilaisemman videon parissa, nimittäin me unboxataan tämmönen eBay-ostos. Tää on 18 € älykello eBaystä ja se löytyy E07 Smartwatch nimellä. Ja nyt kun käännetään tätä paketti täällä ympäri, niin täältä löytyy nämä tiedot, mitä tämä kello pystyy tekemään. Eli tää mittaa askelet ja kalorit ja tässä on unenlaadun tarkkailija. En mä tiedä mitä se tarkoittaa sen enempää. Ja sit sen lisäksi tää ilmoittaa noista tekstiviesteistä ja puheluista ja WhatsApp-viesteistä, Facebook-viesteistä ja Skype-ilmoitukset. Sitten tässä on musiikki ja kamera ja video, etähallinta ja sitten käyttöjärjestelmäksi tarvitaan Android 4.3 tai uudempi ja iOS 4 tai iOS 7 tai uudempi. Sitten pitäisi olla vedenkestävä, mutta tää on Kiinasta, niin kannattaa varautua vähän varauksella. Mut ei muuta kuin asiaa, että otetaan täältä näin kansi auki, katsotaan mitä täältä paljastuu. Okei, eli ekan sieltä tippus tämmönen lappu. WeChattiin, tää nyt on ihan turha. Ja sitten sen jälkeen Quick Startti, mistä neuvotaan lataamaan se sovellus, mitä tähän käytetään. Ja sitten täältä paljastuukin tää itse kello. Itse sanoisin, että tää on pakattu aika siististi, kun miettii, että tää on Kiinasta kuitenkin tullut. Tässä on tää USB-laturi. Kello pistetään tähän näin päälle. Mä voin näyttää hetken päästä. Ja sitten päästäänkin tähän itse kelloon. Tää on ihan simppeli näköinen. Mä en tiedä, onko tässä nyt virtaa. Näyttää siltä, että voisi kestää vettä, ettei oo mitään rakoja, kun ei oo USB-portteja yms. Palataan tähänkin taas hetken kuluttua. Sitten kun me otetaan täältä kopasta pois tää pohja, noin, ja vielä tää, niin täältä löytyy tää itse rannekiinnike, mikä sitten tulee kelloa. Tää on jotain muovia, ihan hyvä tuntusta, en usko että ärsyttää ihoa. Tää joo. Sen lisäksi, että siellä on toi rannejuttu, niin kopasta löytyy myös tänne remmi, minkä saa kaulaa. Ja kellohan itsessään vaan pitäisi saada sujautettuksi tän väliin. Kyllä, nähdään se käynnistyskin. Akku näyttää olevan täynnä, se on hyvä merkki. Otetaan tosta suojamaavi pois. Ja kokeillaan miten tää toimii. Eli tässä keskellä on tää nappi, tai nappi, ei se on nappi, mutta tosta kun painaa, niin sitten toimii, se on joku kosketusnäyttöjuttu. Okei, eli tästä näkee kuinka monta askelta on kävellyt. Mä en nyt luonnollisestikaan kävellyt vielä yhtään. Tästä pyöräily. Ja siinä noin sit olikin. Kun tätä painaa pohjaa, niin tulee tää valikko. Tästä saa älä häiritse tilan päälle, ei varmaan tärise. Uintimoodi, musiikin etähallinta, kamera etähallinta, etsi puhelin. Tää on tärinän poisotto ja päälle kytkentä, virta pois. Ja tästä saa tyhjennettyä tämän kellon tiedot. Sitten päästäänkin uudestaan. Ja jokainen näistä jutuista aktivoidaan sillä tavalla, että painetaan tätä nappia 3 sekuntia pohjassa ja sitten vaan painetaan. Mulla ei nyt vielä puhelimessa sitä sovellusta, niin en ole päässyt testaamaan. Näyttää ihan simppeliltä kellolta ja akkukin oli heti kun otin paketista. Et ei mulla ainakaan vielä ole mitään valittamista. Saa sitten nähdä miten toimii käytössä. Mun mielestä tää näyttää ihan hyvin tää ajan ja päivämäärät ja kaikki näkyy. Itse tykkään. Joo.
Siihen jäikin jotain karvoja. Niin. Pistetään vielä, kokeillaan vielä, että ei se tipu tästä rannekkeesta. Jos päin se nyt menee. Tohon noin koitetaan pistää keskellä. Tuolla on kyllä tommoset pienet väkäset, että se pitäisi mennä keskelle. Noin. Kyllä se asettuu siihen mukavasti, ei tipu, vaikka vähän painaakin. Et kyllä mä uskon, että se siinä ihan pysyy. Ja tosiaan siihen se sitten tulisi kiinni. Mun mielestä ihan ei näytä niin halvalta kuin oli ollenkaan. Saa sitten nähdä, että tuleeko tähän myöhemmin jotain lisäominaisuuksia päivitysten myötä. No niin, ja tässä vielä tää puhelinsovellus, että mä pistin tuon älykellon vielä lataamaan ja päätin, että mä näytän vielä tätä sovellustakin, että miten tätä käytetään. Et heti kun tää avaa, niin tää pyytää, että otetaanko Bluetooth käyttöön ja painaa vaan kyllä. Ja sitten tästä näkyy noi askelet ja oma goali ja kilometrit ja kalorien määrä. Sitten on, että mitä sä oot tehnyt päivällä, kuukauten ja vuoten, niin kuin taulukoiden. Ja täältä ylhäältä löytyykin tää Sleep Activity, unen laatu. En mä tiedä miten se mittaa, mutta kai se jotenkin sit kun se täällä onkin. Ja sit täällä on vielä näitä urheilumuotoja, että sä saat juoksumoodi, että se varmaan laskee jotenkin askeleet vähän reippaammin tai sykkeen, en mä tiedä. Täällä on juoksu, pyöräily ja sit sisäurheilusta hyppynaru, X-hypyt, vatsalihakset ja olisiko toiset joku juokseminen juoksumatolla. Mut sit täältä settingeistä löytyy nää kaikki muut. Et tän kirjaudutaan, niin tulee toi user profile ja goali ja antilost ja musiikkikontrolli ja kameraremote, videoremote ja nää. Täällä on nyt nämä mun asetukset, kun mä vähän kokeilin tätä jo, että miten tää toimii. Ja kyllä ainakin Androidin kaikki on toiminut ihan hyvin. Et WhatsApp-viestit, niin niistä tulee vaan semmonen WhatsApp-logo, että siinä ei näy mitä viestissä oli tai niinku lukee ja ei pysty vastaamaan, mutta se tärisee ja sitten siihen tulee semmonen WhatsAppin logo. Kun tossakin näkyy, että on tullut WhatsApp-viesti ja puhelus tuli puhelinnumeroissa jo tallennettu, ja jos on tallennettu, niin soittajan nimi. Tekstiviestistä mulla ei ole mitään varmaa tietoa. Sitten täällä on tää herätyskello. Pystyy etsiä oman älykellos. Ja niin. Sitten täällä on tää Devise Update, että tämän voi katsoa, että on ajan tasa. Mulla nyt on lentokonetila, niin tää ei tällä hetkellä toimi, mutta niin. Toivottavasti tulevaisuudessa tulee joku vaikka Instagram ja Snapchat notifications, niin mun mielestä on sit tosi käyvä peli. Juu, kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Se on moro!